suurennuslasi mukana, jos sattuu olemaan pientä bränttiä. No niin, se on suuri päivä. Nämä on isoja asioita ihmiselle. Mikä sun mielestä henkilökohtaisesti Hirsitalossa on parasta? Hello! Moikka. Täältä me tullaan. 195 tasan. Teille lähdettiin heti sillä ajatuksella, että tämmönen L-mallinen pohjaratkaisu. Tässähän on ääni eristetty semmonen luodin kestävä ovi tässä, eikö se niin? Semmoisen mä pyysin siihen. Länsi on niin kuin tuolla. Four! Ai, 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 ai. Pakko oli tulla vähän fiilistelemään, nimittäin tälle tontille rakentuu meidän perheen hirsikoti. En aio rakentaa itse, nimittäin taidot voi olla pikkasen ruosteessa ja tääkin on lumilapio, sillä ei tee kesällä mitään. Mulle sanottiin, että vuoden verran pitäisi mennä ja sen aikana sitten selviää niin mulle kuin sulle, että miten se oma kotitalo oikein rakennetaan. Sulla ei mene vuotta. Sä voit vaan katsoa nämä kaikki sarjan jaksot. Siinä menee alta tunti. Sen jälkeen tiedät kaiken. Eikö se ole kätevää? Joten tervetuloa mukaan. Tämä on. Mikä tää nyt sitten on? Ainakaan valmis tää ei ole vielä. Hei, parallaa vaan. Mä oon tässä matkalla tsekkaamaan meidän Hirsitalon luonnospiirustuksia. Mut sitä ennen mä oon sopinut treffit Honkarakenteen pääarkkitehdin Anne Mäkisen kanssa. Anne on oikea ihminen avaamaan niin mulle kuin sulle, että miten se hirsiunelman suunnitteluprosessi oikein menee. Haaveestahan se kaikki lähtee, mut kyllä siinä jotain konkreettistakin tarvitaan. Kuten esimerkiksi kahvia. Noniin, täällähän se Anne jo. Anne jo on. Huomenta vaan. Huomenta. Sori, mä oon vähän myöhässä. Joo, ei haittaa. Mutta hei, aamukahvit on mukana. Me ollaan täällä kauniissa säässä, suomalaisessa talonrakennusmaisemassa, eiks näin? Kyllä. Meidän kotihan ei ole siis tänne tulossa, mutta jonkun hirsihaave tähänkin nousee sitten. Mutta lähdetään kattelemaan vaan, kun tulee hyvä näytä tietä. Saanko mä sulle kaataa kahvia? Joo, kiitos. Kyllä maistuu. Sen verran vilposaa on tänään. Nimikoidaan kupit. Mm. Ei mene sit sekaisin kenenkään muun kanssa. Tässä on kuitenkin tässä talonrakennusprojektissa niin hirveästi ihmisiä mukana, niin pysyy kupit selvillä. Mä laitan tähän näinkin kuule. Mä laitan tähän, että talotaiteilija. Oho, aika joo. Kova. Eikö se? Mahtuuko? Talotaiteilija. Ja noin vielä siihen. Kun ollaan tässä suunnitteluvaiheessa, niin mähän on hirsihaaveilija tietysti, eiks näin? Joo, kyllä. Hirsi. Ja on tosi tärkeää osata haaveilla. Hei, skool vaan kuule. Skool. Sä Anne, työksessä suunnittelet niitä ihmisten hirsiunelmia, niin mikä sun mielestä henkilökohtaisesti Hirsitalossa on parasta, jos joku yksi asia pitäisi nostaa? No se tunnelma siellä, mikä koostuu monesta asiasta. Ja. Hyvästä tuoksusta, kauniista ulkonäöstä. Semmoisesta tietynlaisesta kodikkuudesta, mitä se materiaali on lähtökohtaisesti. Minkälaista fiilistä se tuo? Oliko siinä yksi asia? Niin oli monta ehkä, mutta ne oli kaikki hyviä asioita. No niin. Toi tuoksu on esimerkiksi yksi semmoinen mun mielestä ihan kanssa niin kuin fantastinen. Kun sitten halutaan se oma hirsiunelma toteuttaa, niin mistä Anne tämän suunnittelun kanssa pitäisi lähteä liikenteeseen? No, suunnittelussa yleensä aina lähdetään liikenteeseen siitä, että kuunnellaan huolella niitä asiakkaita. Kerätään paljon sitä matskua, mikä näille asiakkaille on tärkeää, henkilökohtaisesti tärkeää tai perheenä tärkeää. Mä oon tässä vähän yrittänyt nyt suunnitella sitten, että mitä siihen omaan kotiin haluaisi. Mulla on tästä tätä aikuisten listaa nyt tehtynä. Näistä ei varmaan kaikkia saa, mutta pitää olla toiveita ja haaveita, niin olisi kiva, jos se olisi yhdessä tasossa se koti. Sitten 4 makkaria me tarvittaisiin. Iso keittiö. Viinikaappi. Sen mä taisin livauttaa tänne listaan. Vaatehuone. 2 vessaa. Harrastehuone. Jos voisi vaikka vähän kuntoilla, niin se olisi aika kiva, kun aikaa on jotenkin niin vähän, niin että pystyisi kotona sitten tekemään. Mutta se tarvitsisi melkein mun mielestä kuin oman tilan. Mites lapset? Mitä te haluatte uuteen kotiin?
Kirjoja. Kirjoja. Sitten ei ole kirjoja. Kirjoja? No se varmaan onnistuu. Entäs pihalle tai sisään? Keinuja. Keinuja. Trampoliini. Trampoliini. Mutta mites, olisiko viinikaappi kuitenkin parempi kuin trampoliini? Ei. Okei, no mä otan viinikaapin pois. Trampoliini, tuleeko se sisälle vai ulos? Ulos, koska ei ihan sisällä voi olla. Ulos trampoliini, okei. Onko jotain muuta vielä, mitä te haluaisitte, että kodissa olisi? Tuleeko mitään mieleen? Sun omassa huoneessa vaikka? Ne renkaat, johon voi panna sen lakkaan. Aa, ne semmoset niinku voimistelurenkaat. Oho, onpas urheilullinen perhe. Tietysti aivan yhtä tärkeää on käydä siellä tontilla. No miten Anne, tontti, miten se vaikuttaa siihen talousuunnitelmaan? Mitkä on ne, mitä tässä nyt pitäisi sitten huomioida? No tontti vaikuttaa kyllä monella tavalla. Se, että minkä muotoinen se on. Monesti kävellään niin tontin rajat läpi. Onko siellä jotain asioita, mitä halutaan säilyttää? Onko se tasamaatontti tai loivarinnetontti tai täysin rinnetontti? Ne kaikki vaikuttaa. Mä oon kuullut semmoisen viisauden joltain. Joku teistä, se on varmaan honkarakentajalla, kun sanoo mulle näin, että arkkitehdit pystyy moneen, mutta he ei pysty vaikuttamaan siihen sijaintiin ja ilmansuuntaan. Siis sitä kautta, että jos haluat olla lähellä palveluita, niin sun pitää se tontti semmoista paikasta hommata ja sitten toisaalta miettiä myös niitä ilmansuunta-asioita. Miten se ilmansuunta, mikä merkitys sillä on? Ilmansuunnalla on tosi iso merkitys ihan siihen asumismukavuuteen. Eri vuoden aikoina aurinko kiertää eri tavalla tontilla, samoin vuorokauden sisään se nousee tietystä kohtaa, missä, se, niin kuin missä on vaikka etelä, niin sinne kannattaa sijoittaa oleskelutiloja, ruokailutiloja. Sitten taas tämmöisiä sekundaarisia tiloja sinne pohjoiseen ja itään, kylpyhuoneita, WC-tiloja. Mikä muuten sun näkemys on siitä, että tonttihan voi olla valmiina joku perintötontti tai vastaavaa, mutta sitten ihmiset, jotka miettii sitä, että no, nyt pitäisi tontti hommata ja sitten me haluttaisiin vähän tämmöinen talo, niin kumpi edellä niin kuin pitäisi mennä? Että suunnitteleeko ensin se unelmien talon ja sitten yrittää etsiä sille tontin vai etsästäänkö ensin tonttia ja sitten katsotaan, mitä sinne saa rakentaa? Mikä sun näkemys on no tästä? Siis ihan ehdottomasti ensin pitää etsiä tontti ja sen jälkeen vasta lähteä suunnitteluttamaan, koska monet asiat siellä tontilla vaikuttaa, myöskin se ympäristö, minkälaisia taloja naapurit on rakentanut. Et jos he on kaikki rakentanut vaikka yhteen tasoon ja sinä haluat 2,5-kerroksisen talon siihen kirkoksi keskelle asuinaluetta, niin ei sekään ole kiva. Että kyllä siinä pitää monia asioita katsoa. Miten Anne, kun sä suunnittelet yhdessä teidän muiden arkkitehtien kanssa noita honkarakenteen näitä talomalleja, niin mikä tällä hetkellä on semmoinen keskimääräinen hirsitalon koko? Minkä kokoista tehdään nykypäivänä? No keskimäärin tehdään semmoista 134-öistä. Kotien koot on tullut alas viime vuosina ja se on toisaalta ihan hyvä juttu, koska se on myöskin jotenkin tarkoituksenmukaista ja ekologista. Ja loppujen lopuksi siinä, jos koti rakennetaan tyyliin loppuelämäksi, niin se on oikeastaan aika lyhyt aika, kun ne lapset on siinä kotona. Että aika nopeasti sitten, jos sulla on yhtäkkiä 304-öinen talo, niin siellä rupeaa olemaan vähän kolkkoa. Se on ihan totta, joo. Ja tietysti varmaan niin kuin hinta on yksi asia myöskin, kyllä, että kun rakentaminen on kallista ja tontit riippuu tietysti missä päin Suomea ollaan kallista, niin myös se on varmaan vähän talon kokoja pienentänyt. Mutta mäkin näen se jotenkin niin, että sehän vaan hienoa, että hyvä, että meillä on niin paljon rahaa, niin me tehdään vähän ekologisemmin asioita, vähän niin kuin sen takia. Joo, se on totta. Ja ei se kaikki niin kuin hyvä ole siinä, että tehdään isolla rahalla tai jotenkin tosi isoa, vaan kivoja asioita saadaan pieninkin neliöön. Ja sitten se tuo myöskin suunnittelijalle positiivista hyvää haastetta, tehdä tehokasta, hyvää, toimivaa kotia. No sano Anne, kuinka monta makkaria hyvällä omalla tunnolla niin voit sijoitella 134, mikä on tämän päivän se standardi? Niin. No siis minä saan sinne 4 makuuhuonetta ja se koti toimii erinomaisesti. Eli 134, niin siihen saa ihan kelpo perheen mahtuun sitten. Kyllä, jo. Se on totta. No niin, sulla on tekniikkaa mukana täällä Scoochissa, niin katsotaan vähän Hongan sivulta noita talomalleja ja puhutaan niistä, että mitkä on niitä semmosia ominaisuuksia, mitä nyt sillä ylipäätään minkälaisia talomalleja maailmasta löytyy. Joo, tässä on nähdään just eri mallisia taloja, on tällaista niin kuin suorakaiteen muotoista. Ja yhdessä tasossa. Yhdessä tasossa. Sitten on tää Honka Huomen, joka on tämmönen L-muotoinen, yksitasoinen sekin. Kunnasmalli on tämmöinen klassinen ja se on 1,5 kerroksessa. Okay, ja sitten on aidosti 2 kerroksisia talomalleja, eli löytyy kyllä. Kaikkea niin kuin löytyy. Joo, kyllä.
Hei, kiitos Anne mielettömästi tästä jutusteluhetkestä. Mä jatkan nyt matkaa sinne Tuusulaan ja pääsen ihastelemaan meidän oman kodin suunnitelmaa. Lähdetään täällä joo, pikkasen lähdetään. Viimeen. Kiitos tosi paljon. Oli mukava jutella. Mä otan nää tästä. Täällä on täällä Honkarakenteen tiluksella tämmösiä mallitaloja, mitä voi ihan kuka tahansa tulla kattelemaan. Tässä on Honka Vista on tää kyseinen luomus tässä. Hello! Moikka. Täältä me tullaan. Tuu sisään. Kiitos, kiitos. Mä toin totta kai omat kahvit mukana. Hei, kiitos. Juhlan hetki, nyt kun päästään katsomaan suunnitelmaa. Laitetaan näin. Olympia. Hyvä yllä. Olympiatason arkkitehti. Se ei ole ihan valetta. Kyllä mä siitä itteni tunnistan. Nyt siitä taitaa kyllä puuttua yksi kirja. Noin. Nyt siellä on se H. Se oli niin paljon kirjaimia yhteen pieneen kuppiin. Jätäks mä sulle maitoa? Joo, mä otan maitoa kiitti. Sähän Tuuli asut itekin hirsitalossa, niin mikä sun mielestä on niin kuin parasta hirsikodissa, jos yksi asia pitäisi nostaa ylitse muiden? Ehkä varmaan ekana tulee mieleen semmoinen niin kuin, jotenkin se niin kuin luonnonmukaisuus ja luonnonläheisyys. Semmoinen niin kuin... Mun tekee ensinnäkin mieli aina, tiedätkö, että koskee, tässä on jotain sellaista, ja sitten se niin kuin tuoksu. Jonkinlainen tämmöinen puunhalailijahan varmaan mustakin on tullut tämän hirsitalossa asumisen myötä. Ja jossain määrin varmasti olin sitä ennenkin, koska siinä vaiheessa kun ruvettiin rakentaa, niin mietittiin, että yksi ihan tärkeimpiä arvoja, mitä siihen halutaan, on se, että meidän omasta uudesta kodista tulee mahdollisimman tämmöinen luonnonläheinen ja ympäristöystävällinen. Ai vitsi, toi on kyllä, nämä visualisointikuvat, niin nämä on kyllä makeita nykyään ylipäätään, että pääsee niin. Joo, tämä antaa musta aika hyvän käsityksen jo tästä näin. Elikkä teille lähdettiin heti sillä ajatuksella, että tämmöinen L-mallinen pohjaratkaisu siihen teidän tontille tuo sitä kaivattua yksityisyyttä ja oikeaan suuntaan niitä näkymiä ja pihaa myös sitä rauhallisuutta. Ja tässä nyt tämä on pihan puolelle tosiaan tämä visukuva tehty ja siinä on terassia kanssa näiden frame-ikkunoiden edessä. Niin tämä on tosi moderni tämä meidän kodin suunnitelma sillä tavalla, että siihen me niinku tykästyttiin tässä hirsimaailmassa ylipäätään. On toi, mä kyllä tykkään tästä tummanruskeasta tämmöisestä käsittelystä, että se ulkoasukin olisi tommoinen, että se puun syyt niinku näkyisi sieltä läpi, kun se on se hirsi kuitenkin se juttu. Tuossa on toi pohjapiirros nyt kanssa, se alkaa olla ilmeisesti niinku kohdillaan. Sä kuuntelit meidän kaikennäköisiä toiveita, niin kerro nyt vähän, että miten tähän on päädyt, pikkasen avaa, että mitä tässä piirustuksessa, niin kuin, miten on toimintoja ja näitä tilaratkaisuja tähän nyt sitten suunniteltu. Varmaan tämä keittiö, ruokailutila, olohuoneen yhtenäinen suorakaiteinen malli ja semmoinen noin 54 pinta-ala siinä niin oli keskiössä hyvin. Niin kun, ja sen ympärille sitten vanhempien makuuhuone, master bedroom, on täällä vähän niin kuin omassa rauhassaan ja lastenhuoneet sitten toisella puolella. Omassa rauhassa. Kyllä. Tässähän on ääni eristetty semmoinen luodin kestävä ovi tässä, eikö se niin? Semmoisen mä pyysin siihen. Semmoisiakin varmaan on saatavilla, jos se semmoisen vaatii. Se, mikä tässä on tietenkin tilasuunnittelulla tehty, niin tässä on tämmöinen jopa tämmöinen pieni käytävän pätkä, josta sitten on kulku myös ulos terassille, että sitten tänne märkätiloihin. Ja tälleen tavallaan siihen tulee tuommoinen bufferivyöhyke sitten, että senkin puoleen tavallaan siirrytään sitten täältä oleskelutiloista tuonne vanhempien makuuhuoneeseen. Eteistä pohdittiin ja veivattiin kanssa jonkun verran niin, että siihen tuli tavallaan tämmöinen edustuseteinen olohuoneeseen suoraan aukeava tämmöinen täältä autopaikkojen puolelta sisääntulo tuohon noin. Ja sitten on tämä arkieteinen, kuraeteinen, josta on sitten lyhyt matka kipasta suoraan bussipysäkkiä kohti tai miten päin sitä sitten haluaa ajatellakaan, mutta joka tapauksessa siinä on liukuovi välissä niin, että saa sitten vähän rajattua sitä mahdollista eteiskaaosta sitten niin kuin kohtuu nopeasti oven taakse piiloon, jos haluaa sitten jollekin tulijalle esitellä sitten vaan tätä edustuspuolta. Hyvältä näyttää ja niin kuin, tässä on totta kai ne meidän tarpeet nyt sitten laitettu ja meidän tontti huomioon ottaen suunniteltu tämä. Miten jos puhutaan nyt ylipäätään ei pelkästään meidän kodista, vaan puhutaan siitä tilasuunnittelusta niin kuin ihan yleisellä tasolla, niin mistä Tuuli tilasuunnittelussa kannattaisi lähteä liikenteeseen? Pääpiirteissä me ihmiset ollaan niin kuin usein aika samanlaisia, että tuskin on mitään semmoista aivan niin kuin totaalisen ennen kokemattoman erikoista tarvetta, mutta toki sitä mietitään, että kuinka monta ihmistä sinne tulee asumaan ja minkälaisia harrastuksia on, kotieläimiä ja tällaisia, että vähän se tilan tarve sen puoleen voi vaihdella. Ja sitten kuinka monta huonetta ja vähän minkä kokoisia huoneita ja semmoinen jonkunlainen hierarkia niiden
tilojen välille varmaan olisi syytä muodostaa aika varhaisessa vaiheessa siinä suunnittelussa. Toisaalta lastenhuoneet ei välttämättä tarvitse olla kovin isoja. 10-neliöinen huone on aika kivasti sellainen, johon yleensä sitten saa myös parisängyn mahtumaan. Että sehän voi olla, että se pieni lapsi ei hirveän pitkään nuku siinä pinnasängyssä ja kohta vähän isommassa ja sitten jo pitäisi olla 1,20 metriä ja näin edelleen. Että tavallaan niissä on semmoista niin kuin kalustettavuudessa muunteluvaraa. Kyllä. Mitkä olisi semmoisia toimia, mitä voi tehdä? Että mistä, onko se sitten, että katsotaan Pinterestistä vai mistä lähdetään liikenteeseen sen suhteen, kun niitä omia tilaunelmia alkaa miettimään? Pinterest ei ole varmaan yhtään huono. On hyvä olla nimenomaan näitä haaveita. Sitten tietenkin se, että kun on jonkun verran semmoista jotain leikekirjaa itselleen keräillyt, niin sieltä sitten ihan niin kuin tavallaan alleviivata sitä, että mitkä ne on itse asiassa ne toiminnot, joille tarvitaan niin kuin tilaa, että kuinka monta makuuhuonetta, onko työhuonetta ja tavallaan semmoista vähän niin kuin jonkunlaista listaa siihen sitten on hyvä valmistaa ennen kuin menee suunnittelija ekan kerran tapaamaan. Ja toiset hahmottaa pohjapiirustuksia jotenkin paremmin ja toiset sitten ei ole välttämättä niin siihen harjaantuneita, mutta että jotta siihen mittakaavaan pääsee käsiksi, niin voi olla ihan hyödyksi vähän mittailla esimerkiksi tämän hetken kodin tai jonkun kaverin kivan näköisen olohuoneen mittoja ihan mittanauhalla näin, että ajaa tällainen, tämähän voisi olla sopiva ja mitenhän meidän sohva, että mahtuisiko se tähän näin päin ja silleen, että saisi ihan konkreettisia numeroita niille omille ajatuksilleen siitä, että paljonko erilaiset huoneet sitten vaatii tilaa. Sanotaan, että mittailtu on, että moikka, mä halusin esitellä mun uuden parhaan kaverin mittanauhan. Mä oon täällä meidän eteisen lattialla ihan vaan sen takia, koska mä oon sitä mieltä, että meidän eteinen on liian pieni, niin ajattelin, että hyvä mitata, että mikä on liian pieni, ettei tuu sitten tehtyä sinne uuteen liian pientä. Niin mittaapuri, jos otat tosta ton ja vedät sinne kynnykselle saakka sen ja pidät siellä paikalla, niin isi katsoo, että paljon tää oikein on. Onko se nyt siellä kynnyksessä? On. Hyvä. Oota, pidä siinä. Se on 195. Se on vaikea välillä vähän käsittää, että jos mä oon vaikka sitä mieltä, että meidän tämänhetkinen eteinen on liian pieni, mutta ei mulla ollut niinku hajua, että monta neliötä se on tai kuinka leveä se sitten ihan oikeasti on tai näin, että se mittanauha on ollut kyllä tosi hyvä siinä, että hahmottaa sen, että mikä on sopivan kokoista. Mulle yksi tosi semmoinen silmiä avaava juttu oli se, minkä siis teidän kautta vasta opin tänne, että kun suunnittelee niitä kodin tiloja, niin kannattaa huomioida sitä, että kun aikaa kuluu, niin esimerkiksi lasten kanssa siinä meillä on 2 pientä lasta, ne kasvaa siitä, lapsia voi tulla lisää tai sitten jossain vaiheessa ne muuttaa pois sieltä kotoa, luultavasti, toivottavasti, jossain vaiheessa sitten aikuisina, niin miten tätä siinä tilasuunnittelussa voidaan ottaa huomioon? Jos on iso kokoinen huone, niin on ihan mielekästä niin, että ikkuna-aukotus suunniteltaisiin myös niin, että sen voi mahdollisesti jakaa ihan väliseinällä tai sitten kalustamalla jotenkin niin kuin kahdelle lapselle omiksi sopeiksi siinä. Tai sitten just näin, että jos tehdään kompakteja lastenhuoneita, niin niiden välinen väliseinä on semmoinen, että sen pystyy purkamaan ja syntyykin sitten tuplasti isompi kirjastohuone vanhemmille siinä vaiheessa, kun ei enää lapset asu kotona. Että tämmöisiä muunneltavuuksia ja siinä tosiaan kannattaa miettiä se, että mitkä tilat on vierekkäin, rinnakkain näin, millaisia mahdollisesti uusia aukotuksia sinne haluaa jossain vaiheessa avata. Ja sitten se, että miten nämä esimerkiksi ikkuna-aukot niin mahdollistaa sen kalustamisen ja mahdollisesti jakamisen sitten jatkossa. Suunnitelmat näyttää tosi hyvältä. Kiitos Tuuli. Kiitos. Ja nyt kun suunnitelmat on valmiina, niin mä lähden tekemään seuraavaksi tuonne talokaupat. Niin, tänne päin. Aika laittaa puumerkkiä alle ja hei, suurennuslasi mukana, jos sattuu olemaan pientä pränttiä, niin... Noniin, terve. Terve vaan, tässä on Saarelaisen Markus, terve. Hei, sulla on mulle jotain talopapereita. Kyllä, vaan. Joo. Mulla on meille kuule tässä juhla kauppakahvit. No niin, se on suuri päivä. Nämä on isoja asioita ihmiselle. Luulisin, että se on sinunkin isoin päätös elämässä. No kyllä se varmaan siellä alkaa olemaan. Hei, mä kaadan sulle nopeasti kaffet. Kuitenkin jo, eikö se niin, että kolmannessa polvessa, niin mä laitan sulle kuule, että kyllä. Sä oot hirsimies. No niin. Ei me kupit sekaisin vaan katso sitten. Niin. Noin. Mulla lukee täällä hirsihaaveilija ja nythän me tehdään niinku haaveista totta kyllä. Itse asiassa omalta osaltaansa. Hei, Hili Rimpsistä vaan tässä vaiheessa. Hili Rimpsis. Yllättävän lämmintä vielä. On oikein hyvä. Sitä ei tarvitse
suurennuslasilla enää käydä läpi, se on sen verran isoa printtiä. Se on juurikin näin, ja tohon sitten meikäläinen lyö nimensä vaan, ei tässä kuulkaa, tästä se lähtee. Ai että. Näin niistä unelmista sitten voi tulla ihan tottakin. Kyllä. Jouluna harjakaiset ja kesällä muutto kotiin. Kiitos hei. Kiitoksia. Oli oikein miellyttävä asioita. Samoin.